Ei lähde. Mikä se on? Purka? Kyllä tuo niin mikään. Moro! Tänään me testataan 3 eri renkaan rullaavuutta samassa mäessä. VTB Venture 50 millinen. Sitten meillä on Teravail Rutland 42 milliä. Ja sitten eri kiekoilla Schwalbe Pro One 28 milliä. Ja kahdessa ensin mainitussa on painetta mun pumpun mukaan 2,5 baaria. Sanoisin, että oikeasti ehkä 3 peukalotuntumalla. Ja sitten maantietä ei kukaan sellaisilla paineilla ajele, niin Pro Oneissa 5 baaria. Sama mäki, sama lähtö. Ja katsotaan, että mikä rullaa pisimmälle. Uskoisin, että maantierenkailla tulee ylivoimainen voitto, mutta saa nähdä. Eka varvi. VTB Venture 50 millinen. Katsotaan miten lähtee. Gepsi luuli äsken vielä, että mä oon Vantaalla. Onneksi se no. Hyi. Noniin, lähtee. Yllättävän hyvin valuu. En odottanut, että pääsen tänne asti. Täältä on hirveä matka takaisin. Joku pöllii mun kameran sillä aikaa. Tähän näin laitetaan sitten joku merkki, niin ei pääse Putinin GPS-häirinnät pilaamaan koko juttu. Onks no metrejä? On 336 metriä sanoo Gepsi. Lähdetään vaihtaa kapeampaa rengasta. Tubeles hommi, että katsotaan tullaanko tänään takas vai viikon päästä. Nähdään kohta. 42 millinen Teravail Rutland. Keravalla linnut laulaa aika hepposeen tahtiin. Ei Kerava. Teravail. Outo nimi, en tiedä mitä tarkoittaa. Tubeles hommia, katsotaan miten käy. En tiedä näettekö mitään, mutta nyt riittää kun kuuntelee. Suomessahan käytetään rengaspaineissa käsittääkseni yksikkö baari, mutta tarkempi on Jenkkien yksikkö PSI. Tiedättekö mistä se nimi tulee? Se tulee tietysti tästä. Se oli yksi ps. Kattokaa mikä lasten rengas. Voiko tommoseen nyt luottaa? Tulee yksikin reikä tai repeymä, niin se on takas 50 millisiä. Mut kokeillaan. Okei. Samasta kohtaa. Teravail Rutland 42 milliä. Siis nyt kyllä vaikuttaa, että näähän rullaa huonommin. Näissä on kyllä karkeampi kuvio, vaikka ne on ohuemmat. Nyt tuolla edessä näkyy tuollainen punainen lasten muovilauta, niin se on edellinen merkki. Metrillä vajaaksi. Ihme homma. Olen hämmentynyt. Jopa vähän harmittaa, koska oli iso työ litkuttaa noin teravailit paikalleen. Ja nythän mä haluan ne VTB takaisin. Jep. Sitten käydään hakemaan vielä maantiekumit alle ja katsotaan mitä tapahtuu. Etujarru piti keskittää uudelleen, mutta muuten meni nätisti. Ainoa mistä mä oon vähän epävarma on tää Clearance.
Eli tää niinku toleranssi täällä etuhaarakossa. Että riittääkö toi nyt mihinkään. Jos nyt juoksee vaikka orava alle, niin sehän mahtuu tuolta välistä kivasti. Kattokaa tätä takarenkaankin clearancea. Riittääkö? Ihan sika hyvä. Se minkä kyllä huomaa heti, niin onhan nämä kevyemmät, että määt nousee helpommin. Ai kun nää rullaa, tämähän on aivan ilmasta. Se on jännä, jotenkin vähän tuntuu syntiseltä laittaa tällaisen gravel-runkoon niin tämmöiset maantienakit, mutta mitä väliä silloin on? Tärkeintä on, että mä tykkään siitä, mitä mä teen. En mä halua erillistä maantiepyörää ostaa niitä muutaman pienen maantielenkin takia, mitä kesässä tulee tehtyä, niin meneehän tänään ihan hyvin. Näin, ollaan samalla viivalla. Schwalbe Pro One 28 milliä. Ja eri kiekot tietysti. Fulcrum Racing, oisko DP4. Joo. Okei, katsotaan. Eihän tässä ole mitään tolkkua. Mulla on täytynyt olla myötätuuli niitten VTB-renkaiden kanssa. No menee tää nyt sentään ohi. Kaksi metriä ohi. Niin vähän ohi, että gepsi ei tehnyt eroa. Siirretään nyt kuitenkin merkki vielä. Sitten tehdään vielä yksi ekku ja otetaan semmonen ajoasento nimeltä Super Tuck, jota ei saa pyöräkisoissa enää käyttää, koska se on liian vaarallinen. Super Tuck. Hop. Nyt päästään. Tuntuu, että on niin paljon painoa edessä, että se rengas ei jaksa pyöriä kunnolla. Ei auta muuten mitään tää. Tulee Henkka. Okei. Hyvä. Se oli semmonen testi. Me on testattu. Ne kaikki rullaa melkein samalla lailla. Mä lähden nyt niillä Rutlandeilla vielä vähän iltalenkille, kun ne nyt alla on. Niin pistää kanavatilaukseen. Aika nättiä. Myös tullut ajettua aika lujaa, koska koko päivän säätänyt sitä yhtä mäkeä edestakas. Niin tää tuntuu aika hyvältä. Koska eturenkas pyörii tossa silmissä, ärsyttää. Eikä lähde. Ei lähde. Ei lähde. Mikä se on? Purkaa ehkä? Ei ollut, se oli tubelespaikka. Voi
paska. Nyt siinä on joko reikä tai paikka. Mä en ihan varma mitä täällä tapahtuu, mutta matkaa himaan 3 kilsaa ja siellä odottaa lämmin sauna, niin ei tässä nyt kauheasti vittis jumittaa. Pumppukiimassa. Kyllä tuo niin mikään. Meneekö sinne mitään? Mitä helvettiä? Mä taisin sanoa, että yksikin reikä tai muu ongelma niin vaihtuu 50 millisiin. Tää on nyt kyllä aika selvä peli. Helvetti. Kyllä täältä joku... Mut ei tää kyllä. Miten tää pumppu on tämmönen? Kyllä sinne jotain menee. Joo. Nyt jos joku keksii jonkun hassun vitsin siitä, miten tuttu liike tämä on, niin voi pitää se omana tietonaan. Kiitos. Ei sinne kyllä mitään. Niinpä niin. Ei tän pitänyt olla enää mahdollista. Piti olla niin hyvät kamat mukana, ettei tällaista satu, mutta emme sattu. Muuten aika huonot kävellä tällaiset pyöräilykengät, mutta ei tästä nyt oo kuin vartin kävely himaan, niin. Sitten ostetaan parempi pumppu. Jumalauta. Moikka!